Autofesteri kehittyi vuosi vuodolta. Se kasva, se on meidän lapsemme. Ja tänä vuonna järjestimme uusi osallistujien luokka, jalankulkijat. Järjestimme erikoistehtävät heille. Voitajat saavat palkinnot, pokaalit, mitalit, niin kuin muut urheilijat. Tavan muga autofestivalin alus mosturi mašina tajalla hieku kaivostumia. Sit tävit hieku anet piestä kalivo katilah vienkel. Vesi pida olla vältämätäh puhtas ihan nenguine savalu hirvaksan tuli vorespäi. Tänä vuon mosturit kilbeltik suuren vihman aigah. Festivalin vaigi vimban sportu nimizan kategorian voitajaksi piesi Petruskoan miratvorets mašin. Laet nimizas kategorias voitti prahadimis mosturi mašin. Hondeksa sildas sahkarjalas dalodihes petu lotkačio Хювел мелел нехтих, куй офрот машинон ратага да той за то затмурет тих, а мостурилон аяят награен кастут тих ляби. Olen täällä jo toista kertaa, viime vuotinen kilpailu painoi mieleeni ja silloin mä päätin, että kuitenkin tulen tänne ensi vuonna. Mä en uskaltanut ryhtyä kilpailemaan hiekkaa ja kallio radoilla, mutta näiden kisojen aikana on hyvä olla katsojana. Sekin on mahtava fiilis. Se on erinomaista, että tämä tapahtuma on saanut vahvan jalansijan täällä Hirvaksen edustalla. Se houkuttelee autoilun ihailijoita, jotka näkevät näitä mahtavia kisoja, näitä kauniita autoja. Ja kaikki me ollaan sitä mieltä, että se on ihan jes-kilpailu. Nuo maasturi sanovat vruu vruu, mitä mielenvaltin todellinen fani voisi kaivata.